Hello. Tänään Sebrahimi tästä, moikka. On toimittaja EDI ja mä lähdin selvittämään, että mitä Helsinki Unity Music tekee. Mun ei tarvi laittaa mitään merkkivaatteita päälle. Mun ei tarvi seurata trendii. Mulla ei tarvi olla Gucci-laukku siksi, et sä vaan näet sen. Tai kaula huivin olla Fendi. Hum Arabia, tosiaan osa tätä Helsinki Unity Music-kokonaisuutta. Tää on tällainen tosi matalan kynnyksen studio. Tänne saa tulla kuka vaan. Ei tarvi olla mitään kokemusta aikaisemmin. Saa tulla kokeilemaan ja testailemaan. Ja sitten vähän kokeneemmatkin saa mielellään tulla. Että on ihan kaikille avoin paikka. Ja saa ohjausta silloin kun haluaa. Tai sitten saa olla ihan itekseen tai kavereiden kanssa paikalla. Ihan miten haluaa. Tällainen. Ja ilmasta on toiminta niin kuin kaikilla muillakin meidän studioilla. Tää on kyllä avoinna ihan kaikille, riippumatta siitä, että missä asuu tai mistä tulee. Koitan mua ymmärtää, mä etin syvempää. Koitan mua ymmärtää, astu sekunniks mun kenkiin. Mun ei tarvi laittaa mitään merkkivaatteita päälle. Mun ei tarvi seurata trendiä. Yhteistyötä studioiden kesken niin kehitetään koko aika, että se on alkuvaiheessa, mutta se on aika hyvällä mallilla kyllä. Meillä on muun muassa niin meillä on yhtenäinen laitteisto, eli että jos sä käyt yhdellä studiolla ja opit käyttää laitteistoa, niin sit sä osaat kans käyttää kamoja kaikilla muilla studioilla. No mun tehtävä täällä on jatkossa olla nuorten tukena ja apuna ihan tarpeen mukaan. Että se, että jos haluaa tällaista tehdä, niin perusosaaminen laitteistoon ja ohjelmistojen kanssa on jotenkin oikein A ja O, että osaa sen teknisen puolen, niin että osaa näyttää nuorille, miten asiat toimii ihan teknisesti. Mutta sitten tässä on tietenkin tämä nuorisotyöllinen näkökulma on tosi tärkeä meille, että osaa niinku olla oikeanlaisena tukena sille nuorelle ja olla se niin kuin turvallinen aikuinen, kenen kanssa saa olla tekemässä sitä, mitä haluaa tehdä. No mulle parhaimmat hetket työstä on ehkä se, kun mä huomaan, että nuori mun avulla pääsee oikeasti innostumaan musiikin teosta. Enkä tullut tuomitsee, koska sä oot se, joka määrää, mistä tykät, kun katsot peiliin. Se oli elämäni kevät, kun edes menneet suhteet kasvatti mua ihmisenä. En niitä ihmisiä pysty arvostamaan enää. Ei mun tarkoituksen ollut satuttaa edes ketään. Halusin vaan koko ajan paremmin vetää. Emma Rande, studio vastaava ja tuottaja. Legendaarinen munkkinemme studio, joka on remontin jälkeen vieläkin paremmassa tikissä. Studiohan soveltuu todella erilaisiin projekteihin, yksinkertaisiin haastaviin. Silloin etten huomisesta tiedä, eikä sitten pidemmälle kiinnostus riitä. Hetkessä kaikki oli ohitse, vei vaikka kaikeni tein, all time and every day, mut kaiken se vei. Se sama toistu, ei mitään takaisin, rakkaus antanut. Studio Pikkiksen puolella näkyy ehkä konkreettisemmin sukupuolen jakauma. Aikoinaan palkkasin Maria Karppisen täyttämään sitä tyhjötä, että saataisiin viikoittain tytöille kautta naisille omaa laadukasta äänitysaikaa. Siinä hetkessä tajusin, että vielä voida. GLC kupe ei ole YouTube kuin sä, mut sillä voidaan yhdessä matkalle lähteä. Se oli aitoa rakkautta vailla järkeä, oot mulle silti vieläkin tärkeä. Hetkessä kaikki oli ohitse, vei vaikka kaikeni tein, all time and every day, mut kaiken se vei, se sama toistu, ei mitään takaisin, rakkaus antanut, ei. Parasta työssäni, joka päivä molemmilla studioilla, sä tapaat niin mahtavia tyyppejä, räiskyviä ja rohkeita, joilla on oma visio.
Savon käynyt ja äänen kuuntelun takaisin. Taapaisin itseni itse teossa, pyörimässä pellossa, kaikki palaa tukaks erossa. Mut onko vika muissa vai muissa ja mun egossa, kun pidän toivoa vielä tai kaiken jälkeen elossa. Se on raskasta eikä kevyttä, ei ole helppo elvyttää. Kaikki mitä meillä oli palannut ja mennyttä kuin Amazon. Muutama vuosi takaperin autoin muutamaa nousevaa artistia. Siellä oli yksi päivä somea, mikä meininki. Tsekkasin rumpa soittolistaa top 5:sena. Siellä ne oli. Siitä jäi tosi hyvä fiilis. Stoolla sijaitseva Kipinä, nuorten toimintatalo Kipinä, niin tässä samoissa tiloissa toimii nuorisotalo, jolla on sitten tanssisali ja sitten Signaalimedian radio on siirtynyt meille tänne. Ja sen lisäksi täällä kellarissa on nyt toiminnassa bändistudio, jossa toki voi tehdä muutakin kuin bändimusaa. Ja sitten yläkertaan on tulossa vielä tuolta toimintakeskushapesta siirtyvät mummola- ja puukkopaja-nimiset studiot, jotka rakennetaan ihan alusta. Just to get close to you, can we burn something, babe? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on a break, and that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but joskus tapaa sellaisia nuoria, joilla on todella villejä ajatuksia, mitä ne haluaa lähteä tekemään. Ja vaikka aika kokeellisia ratkaisuja, miten tehdä vaikka musaa, niin kyllä se saa välillä niin kuin ymmälleen ja on itse, että wow, jollain on tuommoisia visioita ton ikäisenä. Nuorille antaa semmoisia luovia kanavia purkaa vähän niitä omia tuntojaan musan parissa tai vaikka niiden kuunnelmien parissa tai muuten. Mä koen, että musiikin tekeminen ja äänen parissa toimiminen on sellaista luovaa hommaa, että siinä pääsee niin kuin irti semmoisesta perusajatusmallista, mikä ihmisellä ehkä noin niin kuin arjessa on, että se luova työ avaa aivoissa tavallaan semmoisia kanavia, mitä ei välttämättä normaalisti käytä. Ehkä tässä duunissa on parasta se skaala, mitä tässä näkee erilaisia ihmisiä, erilaisia nuoria ja erilaisia musiikkityylejä. I'm sorry, pyydä anteeksi, etten ollut sulle lojali. Sydä se on nyt vähän palasin.
kosket enää tule takaisin. Kannelmäen studion toiminta perustuu tällaiseen tosi matalan kynnyksen toimintaan ja tää on ihan kaikille nuorille avointa toimintaa, joka ei maksa mitään. Eli tänne voi tulla ihan ketä vaan. No, tämä studiotoiminta on ehkä eniten tarkoitettu noille noin 13-18-vuotiaille. Ja mä kaipaan sua ja vihaan tätä tunneet. Silloin kun me erottiin, niin mulla jäi tunteet. Enkä susta saada aika sale kuulee. Anna anteeksi, sä oot mun arteeni. Olotila sama, niin kuin istus karanteelis. Anteeksi, et mä valehtelin, sulle valehtelin. Musiikkia studiotoiminnalla on tällä hetkellä tosi suuri kysyntä. Ja onkin tosi hyvä, että näitä studioita nyt on niin kuin ympäri kaupunkia. Nämä nuoretkin ymmärtää, että tämä on semmoinen isompi, niin kuin laajempi kokonaisuus. Ja sitten sitä kautta hekin niin kuin pystyy sitten ehkä laajentamaan sitä omaa niin kuin verkostoa ja näin poispäin. Kannustan kyllä siihen, että niin kuin kannattaa kokeilla. Jos ei kokeile, niin sitten ei tiedä ikinä, että mitä olisi voinut tulla. Mutta kokeilemalle selviä. Täällä Herttoniemessä studio, mikä on nuorten aloitteesta ja nuorten kanssa tänne perustettu. Tämä on matalan kynnyksen, että tässä on noita tavallaan edistyneempiä ja sitten voi tulla vasta-alkajia tänne ihan meidän kanssa tekee. Että aina sitten vähän sitä katsotaan sen mukaan, että et jos haluaa, että me ollaan tässä ohjeet vaikka se koko biisiprojekti alusta loppuun, niin se onnistuu. Tai sitten jos on, että mä tarviin vaikka jossain tietyssä vaikka masteroinnissa tai miksaamisessa, mä oon tosi hyvä tekemään biittejä, niin sekin onnistuu. Sun mun jäski ihos kun tatska, custom jeans made by Tapsa, jengi mun klikisiksi ahdasta, aloitti bägejä lastaa, lähit tästä leikistä kun mä olin vastassa. Sisällä tuu hyppi mun kengille rap, halusit päästä vaan esille mään, kun kuulet sun TV:stä, että ne teki se kello. Nuoret verkostoituu keskenään ja joku voi olla hyvä räppäämään, joku voi olla hyvä tekemään biittejä ja sitten siellä tutustutaan ja pääsee siinä auttaa. Että eilenkin tuossa tuon ryhmän kautta jollain oli hajonnut kotona joku kannettavan joku kova levy, niin sitten he soittaa tänne ja pyytää siinä apua tai. Jo mä oon valmis, jo mä oon ready. Mun aika on kallis, sä et oo veli. Sä et oo valmis, sä et oo ready. Ota must malli, must kopeus tei. Jo mä oon ready. Skopeus tei. Mielekästä tekemistä ja eihän me täällä niinku odoteta, että jokaisesta tulee vaikka joku superstara, mutta semmoista kivaa niinku vapaa- ja harrastetoimintaa ja selvästi, niinku, että kyllä tässä kuitenkin saa kavereita ja kun tässä on tämä yhteisö, niin on siihen niinku kiva kuulua. Ja. Rosa, mitä Helsinki Unity Music Live on? On mahdollisuus artistille kehittää esiintymistaidot ja testaa, miltä tuntuu olla lavalla ja yleisö edessä. Onko tämä tarkoitettu vain artisteille? Ei vain artisteille, mutta myös voi oppia ja nähdä, mitä on tapahtumatuotanto. Myös tekninen työ ennen tapahtuman aikana ja tapahtuman jälkeen. Eli valot, äänet, kamerat, streamaus, rodous ja noin kaikki. Onko nämä teidän tapahtumat avoimia kaikille? Ovat avoimia kaikille. Eli vain laita parhaat päälle ja hyvä asenne ja tuu nautimaan tai love and support. Helsinki Unity Music Live pitää sisällään näitä tiivistymä livejä ja lisäksi myös näitä studioita. Mitä muuta teillä on tarjolla tällä hetkellä? Meillä on ihan tuore juttu, eli DJ Academy Helsinki. Kerrotko vähän DJ Academyn toiminnasta? Joo, eli DJ Academy Helsinki
on ilmaista DJ-toimintaa kaikille siitä kiinnostuneille. Et se on tiivistämällä viikoittain. Meillä on DJ-pajaa, bootcampeja ja kaikkea DJ-juttuihin liittyvää. Osana, miten kauan sä oot ollut mukana tässä? Mä aloitin tässä 9-vuotiaana ja nyt 4 vuotta ollut toiminnassa mukana. Difference in wishing on stars than wishing on whales, the opposite part. The sky is the limit, but we up on Mars. Deep in your well, oceans apart. Flow like the river through your canal. Picking your summit, I can stop now. You be my missus, I be your mister. I got a vision, let's make it vow. I know so you gon' feel lonely sometimes. I know so you gon' count on me all times. I go day there for you all night. Baby, put your faith on me. Ooh. I know so you gon' feel lonely sometimes. No, so you can count on me all times. I go day there for you all night. Baby, put your faith on me. Both of you are familiar with Helsinki Unity Music Studios. You've been using it. What's your experiences with the studios? Has it helped you guys to do music? Well, I mean, I can speak for myself, but it's been a very huge part of my journey. I could even say my journey started in one of those studios, you know. Harry, to be specific. And I think I've been using it now since 2016, so that's like 4 years in the process. And ever since, you know, I started, I've had great companions. You know, some of the workers that actually work there, some of my close friends now. So they've actually been a big part of my journey in my life in general. So, yeah. For me, it changed my life completely, to be honest. Radek, you might remember me before I started making music. I was so shy. Yeah. Like, I was the shyest girl ever. And I was like, you know, I kind of sing. And they're like, oh, yeah, come to the studio. And when I started to make music, and, like, I was surrounded by amazing people. And it kind of, like, built my confidence, too. And I just want to... I'm forever thankful. Also, it was maybe the first stage I ever performed on. The open mic was actually very important as well. Yeah. You know, and I think that was what helped us create a community, because honestly, we were all just lost, scrambled apart, and it wasn't until Harry came along that we all got united under some form of bracket. So, yeah. Aina kun sanon, et nyt mulle riitti, pistät mut tuntee, kun mulle ei ois pointti. Sanoit, et on syypää, tätä en voi sietää, enää en voi rientää. Sun apuun, en tiedä miks mä aina vaivaudun, kun satutan vaan itteeni ja sua. Nyt en aio pulla, kun soitan en riennä. Tuntuu, et on jossain häkissä, pidät must kiinni, täys sabotasi. 1, 2, 3, tuntuu, et on jossain häkissä, pidät must kiinni, täys sabotasi. Ootko rikki nainen lasi, mut tiedät, et on mäki. En sua voi pelastaa, Mr. Miyagi. Sä tuot luorit, mä tuon asen, nyt sä loppu leikit. En sua voi opastaa, Mr. Miyagi. Sä tuot huumeet, mä tuon suron, son kamikaze. En sua voi pelastaa, Mr. Miyagi. Elikkä tätä kaikki on Helsinki Unity Music. Jos innostuit, ota yhteyttä, teemme yhdessä unelmistasi totta.